Olen tätä ammattia harjoittanut, jos vetää tähän päivään, niin 54 vuotta olen ollut puusepän ammatissa ja mä luulen, että musta vielä tulee isona hyvä puuseppä. Olen aina itseni jollakin tavalla elättänyt metsästä ja puusta. Isä oli Siperiassa ollut sotavanki ja äiti oli Karjalassa maansa menettänyt evakko. Se oli aika niukkaa se aika, mutta kuitenkin perheeni elantoa minä lähdin heti jo kasvattamaan tekemällä pientä ansaintatoimintaa. Mutta kyllä se pääsääntöisesti oli minun kiinnostus niin kuin puuhun kaikin puolin. Kun perustin Nikarin vuonna 1967, eli olin silloin 19 vanha ja laitoin paikalliseen lehteen ilmoituksen, että otetaan vastaan kaikkea puusepän työtä. Minun tapani suunnitella niin ei lähde koskaan niin kuin muodosta matkaan. Yleensä etenen niin kuin rakenteiden kautta ja rakenteiden kautta tulee useimmiten sitten se esineen niin kuin varsinainen muoto. Yksi semmoinen perusajatus on aina ollut, että mä teen niin kuin koko puusta. Ja jokaisella puulla on niin kuin oma karaktäärinsä. Ja silloin kun puhutaan tuommoisesta aika selkeästä yksinkertaisesta muotokielestä, niin puun sielu, puun rakenne, puun syyrakenteet, kaikki tämmöiset niin kuin nousee justiin tärkeäseen osaan. Kun oli taas vetämässä taideteollisessa korkeakoulussa yhtä opetusperiodia, niin mua aina häiritsi siellä oppilaiden työskentely sitä, että pitisi ladata koko elämän sisältö aina yhteen tuotteeseen. Tein vain tuolin, jossa on tuolin perusrakenteet ja näytin oppilaalle, että näin syntyy niin kuin hyvä puutuoli. Yritykseeni sattui tulemaan Stephen Hall, joka sitten näki muun muassa yhden tuolin ja sanoi, että tämä tuoli edustaa semmoista ajattelutapaa, että se ei ole ikään kuin muotoiltu ja hän haluaa hiljaisen tuolin nykytaiteen museo Kiasmaan. Ja se on oikeastaan ollut se mun niin kuin semmoinen tyylilajini, että esineet eivät huuda sitä olemassaoloaan täysillä siellä. Metallilla on semmoinen ongelma suomalaisessa ympäristössä, että se rupeaa kondensoimaan kosteutta ja ne metallirakenteet, niin se puu tuhoutuu tavallaan sen metallin ympäriltä aika nopeasti. Ja silloin rupesin käyttämään kaikissa liitoksissa vain pelkkiä puuliitoksia ja puunauloja. Se on taas ollut yksi se meidän niin kuin semmoinen tärkeä markkinointikikka, tämä nimenomaan nämä puunauloilla kasatut ulkokalusteet. Pintakäsittelyaineen pitää olla niin terveellistä, että se ei vaikuta niin kuin ihmisen terveyteen millään tavalla. Puhutaan niin kuin pellavaöljystä ja luonnonmukaisista öljyistä, vahoista ja niin edelleen. Ensisijaisen tärkeintähän on tietysti, että se on sille tekijälle terveellistä. Se voi olla lähes syötävää, mutta totta kai se oleellisesti täytyy myös olla sille käyttäjälle, että käyttäjä ei saa siitä minkäänlaisia myrkkyjä. En ole koskaan pitänyt itseäni niin kuin muotoilijana, vaan nimenomaan puuseppänä. Käsityötaitohan on sellainen, että käsityön merkitys ei koskaan katoa. Puusepän teknologiassa ei ole tapahtunut 100 vuoteen oikeastaan mitään varsinaista kehitystä. Meillä on tullut vaan tämä digitaalitekniikka ja niin edelleen ja automaatio ja niin edelleen. Ja käsityöläisen pitää pystyä ymmärtämään tänä päivänä myös tätä uutta teknologiaa ollaksensa niin kuin ajan hermolla. Tämä talo, tämähän on 1700-luvulla rakennettu jo. Viimeisin lapsenlapseni, joka tuossa lähtiessä tuumasi, Faari, kun sä nyt aika pian kuolet, niin me sitten muutetaan tänne.
En mä nyt tästä meinaa kauhean pian vielä lähteä ainakaan. Mä nyt voisin kuvitella, että tässä nyt vielä ehkä 30 vuotta voitaisiin puusepätyötä tehdä.